Meidän kuolema, mikä meillä on kuoli. Meidän kuolema. Voi vittu, mä just töihin, että eikä ole tehtävä lähteä juokseen. Tuppa jeesa. Eh? Okei. Okay. Okay. Mä lähden takas. Heti päästä. Jukka, ammu niitä, älkä vittu. Koveraa, saisin mua. Kyllä. Mä otan sen. Koveraa mua, kun mä koveraan sua. Yäy! Paska! Voi vittu! Reloading! Tuo helmeen. Ei! Häh?